Nonni, se ois Morjo täällä moro. Nyt ois aiheesta kun pyörä kuvattais video. Joo. Tää on tämmönen 21 vaihteinen maastopyörä. Joo. Mä oonhan jaanut jo toin aamulla tien päähän. Ja nyt aion kohta mennä kotia. Tää on aika kurasta. Niin. Joo. Ai. Mä teen pientä esittelyä tästä. Otan täältä takapäästä. Mulla on tää kori, missä on sitten työkaluboksi. Sitten on mun kertainen etuheijastin, minkä paikka kuuluisi olla tossa. Niin mä näytin juuri. Se ei pysy. No sitten on takaheijastin, mikä on kiinni ruuvilla. Eikä millään nippusiteillä. Tää korikin on pikku nippusiteillä. Joo, ja sit näytän etuosa. Tää on etujarru. Tähän. Tämä on etujarru. Sitten tässä on kereto. Eikä. Jos mä täältä laitan. Nyt se on olen täällä puolella. Ja ykkönen täällä, eikä tää kertoo sen määrän. Ja nyt kun mä tästä tänne tohon, nyt se on kakkoskerta. Joo. Ja sit taas näin. Joo. Sitten on kello. Joo. Joo. Lamppu. Sitten on tämmönen nopeusmittari. Mä oon ajanut tää mun pyörällä niin kauan kun tää mittari on tässä ollut, niin 129 kilometriä. Oho. Nyt on toinen lamppu. Joo. Jahas, siellä menee joku. Ja sit tää on pyörän oma lukko. Joo, tässä. Sitten on perinteinen polvi. Ja juomateline. Ja tää on pieni takatarakka, mikä kestää 10, maksimi on 10 kiloa. Joo. Ja ja tää kori, niin on pieniä nippusiteillä kiinni tässä takatarakassa. Sitten mulla on irtonainen tämmönen takaokasuoja. Mulla meni hermo, kun se irtoi. Mä laitan nippusiteellä sen kiinni. Joo. Täällä se oli kiinni. Joo. Tässä on tämä takajarru. Ei siinä mitään. Joo. Ja se ois tältä erää moro.